mä en ehkä yritä tästä tehdä mitään kauhean syvällistä yhteenvetoa. Mä tyydyn toteamaan näin, että Pasi otti tuossa avauksessa kolme tämmöistä kipupistettä esille, työ, eriarvoisuus ja demokratia. Ja kyllä mä niin kun tässä kun on kuunnellut, niin vaikka Mika Maliranta sanoi, että meillä ei ehkä ihan hirveän suurta muutosta tiettyjen tilastojen valossa ole, niin varmaan voimme kuitenkin olla aika yksimielisiä siitä, että kyllä se niin kuin aika kova dynamiikka on meneillään. Mutta sitten mä myös luotan siihen, että meillä ikään kuin tämä sosiaaliturvajärjestelmä kykenee kyllä kehittämään siihen vaihtoehtoja, ja sekään ei ehkä ole niin iso ongelma, että jos nyt katsoo just tätä kansallisen tulorekisterin mahdollisuutta, kuunteli perustiliä tai perustuloa, niin näitä vaihtoehtoja kyllä on jo tällä hetkellä. Sitten tietenkin, että miten ne jumpataan tähän järjestelmään sopivaksi, on toinen kysymys. Mutta ehkä semmoinen, mitä niin kuin itse tässä, eikä tänään kauheasti olla siihen otettu kantaa, niin on tämä tietenkin kysymys demokratiasta, eli mitenkä meidän järjestelmä ehkä tulee tämmöisessä eriarvoistavassa yhteiskunnassa, kykenisi sitten kääntämään sitä vähän siihen suuntaan, että ihmiset pääsisivät enemmän osallistumaan, ja ehkä sen kautta tällä sosiaaliturvan uudistamisella sitten olisi joitakin mahdollisuuksia. Mä ehkä omalta osaltani sanon tässä sen, että muistutan, että nämä kaikki tallenteethan tulee sitten TITA-hankkeen ainakin Facebook-sivulle, mutta luultavasti TITA-hankkeen ihan omillekin sivuille. Siellä on joku tämmöinen videot, koska se on nyt näitä STN-hankkeita, niin teemme tämmöisiä julkisia tallenteita sinne kaikkien jakoon ja sivistykseksi. Ja keskustelu toivottavasti jatkuu niin Twitterissä kuin sitten myös siellä Facebook-sivuilla ja myös ehkä paljon laajemmin ja muutenkin. Ja varmaan mekin tätä keskustelua tullaan jatkaa. Joo, kuuluko tämä? Kiitokset omasta puolestani. Ja mä olin pikkasen ehkä pelkäsin, että me ei löydetä ratkaisuja täällä, koska meidän alkuhan oli vähän synkähkö, eli ekana, että maailma ei ole niin muuttunut ja niin poispäin, kun byrokratialoukkoja, siis tuloloukkoja ei pysty poistamaan ja niin poispäin. Mutta sitten alkoi tulla valoa mun mielestä, eli se byrokratialoukut nousi sieltä, että niitä voidaan poistaa myös perustulolla. Ja sen jälkeen tuli ehdotus tästä perustilistä, joka itse asiassa mulle tuli mieleen, että sehän on niin kuin pohjoismainen universaali perustulomalli, eli siinä kaikki saa, ja ei jokainen maksaa ja jokainen saa, eli se on tavallaan pohjoismainen versio perustulosta, ainakin se tuntuu sopivan meidänlaiseen ajatteluun. Ja tämä kansallinen tulorekisteri nyt ehkä sitten katsottiin tekniseksi alustaksi tälle perustilille. Eli jossakin mielessä olin hyvin tyytyväinen. Me löydettiin paljon uusia tai avauksia, mihin suuntaan ainakin mennä, ja lohdullista siitä, että maailma ei ole ainakaan menossa ihan niin huonoon suuntaan, mitä ehkä mediassa on puhe. Ja mä käytän tosiaankin tämän päätöksen siihen, että olemme suunnittelemassa sosiaalipolitiikan vaihtoehdot seminaari jatkoa, ja seuraava toinen seminaari on Touko-kesäkuun vaihteessa jossakin niillä paikoin. Ja aihe varmaan tarkentuu, mutta mä uskon, että näistä keskustelusta ja esityksistä, mitä täällä on ollut, niin me varmaan se löydetään, vai? Vai kyllä mä sanoisin, että tässä ehkä on vähän tämmöinen, että mä edelleen vaivaan se, että me ollaan hirveän vähän puhuttu siitä asumisesta ja tavallaan siitä, että mitä asumisen hinta ratkaisee. Ja jos meillä olisi asumisen kysymykset vähän paremmin hallinnassa, niin mahdollisesti tämä sosiaaliturvakin ja sosiaaliturvan haasteet olisivat helpommin korjattavissa. No nyt sä paljastit se. Joo, ilmeisesti tarvittiin paljastaa seuraava seminaarin aihekin, mutta kiitokset kaikille, kiitos hyvästä keskustelusta ja kiitos esiintyjille, jotka vielä ovat paikalla, ja seminaari on päättynyt. Kiitos.